ajattelen, Visa. No minä vuoden viimeinen Galaksi. On jotenkin semmonen mukavan rento ja seesteinen olo. No niinpä onkin. Ne. Nyt vaan voidaan nautiskella, muistella menneitä ja odottaa vuoden loppumista. Niin. Visa, jäikö tästä vuodesta joku mietityttämään ja harmituttamaan? No yksi asia, jos pitäisi nostaa pinnalle, niin ehkä toi joulupukin käynti, kun se toi pelkkiä pehmeitä paketteja. Niin totta. Ai ai, toivotaan, että pukki skarppaa ensi jouluna eikä tule yhtään pehmeitä. Mikä toi on? Se on pehmeä paketti! Joulupukki, mitä mä olen tehnyt sulle pahaa? Ota, siinä lukee teksti. No mitä siinä lukee? Siinä lukee, että ätiet eesti vrat amriaam. Mitä? Ei kun anteeks. Ätiet eesti vrat amliaam. Mitä niin se jo voi tarkoittaa? Ei justiinsa, aivan ai. Hei! Tuo onkin tuo teksti väärinpäin. Se on tullut läpi sitä paperista. Oikeesti se lukee, että maailma tarvitsee teitä. No totta kai maailma tarvitsee teitä. Missä ne autot muuten ajaisivat? Autot ajaa pönttö. Maailma tarvitsee teitä. Siis tarvitsee meitä. Meitä? Kahta. Siis onks tää paketti meille? Oh, no. Se on pehmeä paketti. Mitä siellä on sisällä? Nyt se pitää avata heti. Hei, Visa. Ei, Pirkulle. Siinä ei lue meidän nimeä. Ei me voida mennä avaamaan pakettia siitä vaan. Niin. Minä avasin sen jo. Tässä. Aha, no siellä niin on vaatteita. No justiinsa. Pehmeitä vaatteita. Hei, Visa, mutta ajattele. Siellä luki, että maailma tarvitsee teitä. Tää on pakko tarkoittaa jotain. No puetaan nää vaatteet päälle. Puetaan. Wow! Me ollaan supersankareita! Niin ollaan. Mulla ei ole ikinä ollut mitään näin mageeta yllä. Ajattele, meillä on supersankarin asut ja maskit ja kaikki. Nyt voidaan käyttää supersankarin voimia. Joo. Katsoppa! No. Hyi, jos tuo on sun supervoimasi, niin maailma ei ainakaan pelastu. Hei, tiedätkö sä mitä? No. Me ollaan sankareita, mutta meiltä puuttuu nimet. Hei, Tiin, totta puhut. Joo, jotain tähän logoon liittyvää. Mä voisin keksiä, sano jos kuulostaa hyvältä. Okei. Okay. Olisiko sä Lättänä? Ei. Lumpero? No, ei. Dorro? Ei. Vasara Vulgaani? No niin, jotain tohon logoon liittyvää. Joo, jatka. Nuija! Ei. Nuija mies! Ei. Murskalaattori! No ei, lopeta vaan. Matomies! Lopeta nyt se arvuuttelu. Tää on ihan turpo tuskallista keksiä mitään. Mitä sanoit? Että tää on turbo tuskallista, keksiä sulle nimeä. Turbo turska. Sä olet turbo turska. Yes, se yes on hieno nimi. Kyllä. No, sulle. No mulle, mulla on rinnassa tällainen tupla V. Mikä joo mä oon? Sano miltä mä näytän. No sä näytät jänöltä. Joku megalomaaninen. Megalomaaniasta tulee pelkästään mieleen joku, no se kun mun pappa oli kuulemma joskus aikoinaan TV-ohjelmassa, jonka nimi oli Megavisa. No nyt ei mitään niin pappoja eikä pupuja, vaan jo. Sanoitko Megavisa? Sanoin. Megavisa! Turpo, turska ja Megavisa! Nyt vaan pitää testata, minkälaiset supervoimat on. Jo. Minä luulen tietäväni jo, mikä on minun oma voimani. Okei, okay, kokeile vaan. Katsopas tuota maljakkoa tuossa pöydällä. Okei, okay, katson edelleen, mitä ei tapahdu. No ei tapahdukaan! No. Minä luulen, että pystyn laserkatseella säjäyttämään pistoleita. Laserkatse. Ei vielä niin ole kehittynyt. Ei vielä. Niin. Mutta mikä olisi sun supervoima? Jos mä saisin valita, niin se olisi joku painovoiman kumoaminen, että mä voisin lentää niinku höyhen. Jos sä kumoaisin painovoiman, niin se menisi päinvastoin. Se painaisi niin paljon, että tämä sohva menisi kasaan. Sit sä voisit vihollisten päälle istua niin, että ne ei pääsisi koskaan karkuun. Ai jaha. Nyt mä taisin kyllä sanoa, että sulla on lentokyky tallella, nimittäin kohta lentää Visa niinku leppä keihästä tästä sohvaa. Nyt kuule, supersankari! No nyt supersankari sillä tavalla, että kohta sä tukee tuonne korvaan. Isä? Turska, näitkö sä mitä tapahtui äsken? Näitkö sä äsken mitä tapahtui? Me oltiin isoja! Mä näin, sä olit valtavan kokoinen! No niin olit sinäkin, sulla oli pitkät kintut ja kädet ja kaikki. Me oltiin oikeita isoja supersankareita! Nyt äkkiä takaisin isoksi! Miten se toimi? En minä tiedä. Mistä me saatiin nämä asut?
En tiedä, joku semmonen mahtava salaperäinen suurmestari lähetti meille nämä asut. Meillä on sellainen suurmestari, mikä on kaikilla supersankareilla käskynantaja. Kyllä, ja... Maailma tarvitsee meitä! Mm.